Kirkkonummen kunnan Laajakallion pohjoisosa kärsi vakavista hajuongelmista. Ongelmat saatiin ratkaistua Paksin avulla. Kokeilimme toki myös muita vaihtoehtoja, mutta niistä ei ollut apua. Asukasvalituksia oli viikoittain. Hajunpoistoyksikkö on toiminut erittäin hyvin. Alueelle taas uskalletaan rakentaa ja asiakasvalitukset ovat loppuneet tyystin. Lisäksi Laajakallion jälkeen olevat pumppaamot, niissä on korroosio vähentynyt huomattavasti. Aikaisemmin sähkölaitteiden kestossa on ollut kyllä haasteita, että rikkivety on syönyt kaapeleita poikki ja särkenyt muutenkin sähkölaitteita. Odotettavissa on, että sähkölaitteiden elinikä pitenee tämän ratkaisun myötä. Työterveyslaitos teki meillä Välppätilassa ilmanlaatumittauksia ja siinä todettiin korkeita rikkivetypitoisuuksia. Ja sitten siihen Pax Solution toi meille hajunpoistoratkaisun, joka on toiminut hyvin ja mahdollistaa nyt turvallisen työskentelyn Välppätilassa. Mikkelin vesilaitos on käyttänyt Pax Solutionin hajunpoistojärjestelmää kahdella tavalla. Toisella tavalla hajunpoiston ja toisessa tapauksessa hajunpoiston lisäksi tavoitteena on ollut verkostoinvestointien vähentäminen ja verkostokäyttäjien pidentäminen. Hajunpoistoratkaisu on toiminut tavoitteiden mukaisesti. Ainakin asiakkaiden hajunpoistovalitukset ovat päättyneet. Saatujen kokemusten perusteella Paxin hajunpoistojärjestelmä toimii ja sitä voi käyttää kyseisiin ongelmiin, varsinkin kun se on liitettävissä vesilaitoksen automaatio- ja ohjausjärjestelmiin. Odotukset järjestelmän osalta keskittyvät jatkossa enemmän verkoston käyttäjien pidentämiseen ja korroosion vähentämiseen. Näillä voidaan lykätä verkostoinvestointia.